Herra presidentti, His Excellency, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa puolestani myös tähän apurahanjakotilaisuusosioon. Kunnallisalan kehittämissäätiö on jatkanut myös viime vuonna tutkimuksen rahoitusta normaaliin tapaansa. Tutkija-apurahoja, eli lähinnä väitöstyörahoitusta, on voitu myöntää 14 uudelle tutkijalle, yhteensä 368 000 €. Mehän annamme tutkijalle koko väitöstyön rahoituksen, jos se muuton on tarkoituksenmukaista. Sen takia tutkijoiden apurahojen saajien määrä on suhteellisen pieni, mutta myönnetty rahoitus kohtuullisen iso. Kuudelle tutkimus- tai kehittämishankkeelle on myönnetty rahoitusta yhteensä 253 500 €. Julkaisu- ja matka-apurahoja sekä säätiön hallinnassa olevista rahastoista on myönnetty pienempiä apurahoja 26 henkilölle yhteensä 42 280 €. Lisäksi muuhun säätiön sääntöjen mukaiseen toimintaan, eli lähinnä julkaisuihin sekä seminaareihin, käytetyt menot ovat olleet 295 000 €. Eli yhteensä rahoitusta on karvan vaille 1 000 000 €, eli 958 000 €. Teille on jaettu pöydälle lista niistä apurahojen saajista, jotka ovat edellisen seminaarin jälkeen päätöksen saaneet. Me emme lue sitä listaa täällä julki. Toivon teille kaikille menestystä tutkimustyössä. Näillä säätiön sijoituksilla lainausmerkeissä on saatu myös aikaan tuloksia. Kohta 12 vuoden aikana jaettujen väitösapurahojen turvin on valmistunut tähän mennessä kaikkiaan 53 eri alojen tohtoria. Tällä hetkellä säätiön apurahan turvin tekee työtään 63 väitöstutkijaa. Tämä pitkäjänteinen työ alkaa pikkuhiljaa tuottaa tuloksia. Olemme näin osaltamme varmistaneet eri tieteenaloilla kuntien ongelmien tutkimiseen pystyvien tutkijoiden määrällistä riittävyyttä. Yliopistojen tehtävänä on huolehtia tieteellisestä tasosta. Jos molemmissa tavoitteissa onnistutaan, voimme taata uuden kuntatiedon saatavuuden myös jatkossa. Oman ikäpolven ihmiset muistavat hyvin, miten kolmisen vuosikymmentä sitten pidettiin kovin epäeettisenä yliopistotutkimusten ulkopuolista rahoitusta. Tällöin tarkoitettiin lähinnä yritysrahoitusta. Katsottiin, ettei riippumaton tutkimus saa hyödyntää rahoittavaa yritystä tai yritys saa vaikuttaa rahoituksellaan tutkimuksen suuntautumiseen. Tässä asiassa on kehityksen pyörä kiertänyt lähes täyden kierroksen. Nykyään pidetään luonnollisena, että elinkeinoelämä on läheisessä yhteistyössä yliopistojen kanssa. Toki harmitellaan sitä, että kaikki tutkimustulokset eivät ehkä ole tällöin heti julkisia. Aiemmin tässä vuotoisessa seminaarissamme on tuotu esille eräs uusi riippuvuusongelma. Kysymys on siitä, mitä julkisen vallan tai järjestöjen tilaustutkimuskäytäntö tuo riippuvuuksia, uusia riippuvuuksia mukanaan. Näitä rahoittajatahoja on usein pidetty melko neutraaleina. Mutta kun tutkija tottuu hakemaan tutkimusrahoituksensa näistä lähteistä, on olemassa, että kriittisyys rahoittajaa kohtaan puuttuu. Meillä esimerkiksi on varsin vähän kriittistä hallinnon tutkimusta. Tässä mielessä olikin mielenkiintoista lukea professori Auli Saarnion Aamulehdessä 21. tammikuuta olleita ajatuksia. Hän toteaa erityisesti, että vaara vaanii yhteiskuntatieteitä. Siteraan häntä hänen kirjoittaessaan lainausmerkeissä byrokratiatutkimuksesta. Suora lainaus. Tällainen tutkimus ei voi purra maksajan kättä. Se saa osan aiheestaan byrokratialta, mutta rahoitukseen kätkeytyy myös uhka kadottaa kriittisyys. Ja edelleen suora lainaus. Sama koskee muun ulkopuolisen rahoituksen turvin tehtävää niin sanottua tilaustutkimusta. Se on lyhytjänteistä projektitutkimusta, jossa yhdeksi keskeiseksi päämääräksi nousee melkein vääjäämättä
projektitutkijoiden työpaikkojen turvaaminen. Lainaus loppu. Viisaita ajatuksia, jotka antavat ajattelemisen aihetta myös rahoitusta myöntävien yleishyödyllisten säätiöiden toimintaan. Miten turvata pitkäjänteinen rahoitus? Vuotuisen seminaarimme yhteydessä olemme muistaneet niitä edellisen seminaarin jälkeen työnsä tuloksellisesti tehneitä väitöstutkijoita, jotka ovat sillä aikana valmistuneet. Tällä kertaa meillä on luettelo täällä näistä väitelleistä, ja pyydän ensiksikin niitä, jotka ovat niin sanotusti lyhyellä apurahalla saaneet meiltä apua väitöstyöhönsä, nousemaan kaikkien kunnioituksen kohteeksi. Mä luen täältä nimen ja aiheen kohta. Eli täällä on Sanna Parrila, kasvatustieteiden tohtori Oulun yliopistossa, väitellyt, tiedä onko paikalla. Hänen aiheensa oli perhepäivähoito osana suomalaista päivähoitojärjestelmää. Ja toinen lyhyellä apurahalla väitellyt on Pauli Puttonen, hallintotieteen tohtori Tampereen yliopistossa, tehnyt väitös aiheesta kunnalliset yhtiöt vallan välineinä. Ja seuraavia pitkällä apurahalla väitelleitä pyydän saapumaan tänne eteen pientä huomioosoitusta varten. Ne, jotka ovat kotimaassa tai muuten voivat tilaisuudessa olla paikalla. Tekniikan tohtori Tom J. Kauko on väitellyt Helsingin teknisessä korkeakoulussa. Hän tekee töitä Hollannissa, että tuskin on paikalla. Aiheesta Modeling the Locational Determinants of House Prices. Hallintotieteen tohtori Eeva Rantama Tampereen yliopistossa tekee töitä Saksassa. Tällä hetkellä hän on todennäköisesti myös siellä. Aiheesta Uudet instituutiot omaehtoisen kehittämisen tukena. Liittyy EU-rahoitustoimintaan. Filosofian tohtori Anu Kretschel Jyväskylän yliopistosta. Aiheesta kunta nuorten osallisuusympäristönä. Juha Kostiainen, hallintotieteen tohtori, Tampereen yliopistossa väitöstyö aiheesta Urban Economic Development Policy in the Network Society. Henna-Mari Mikkola, Helsingin kauppakorkeakoulussa, kauppatieteen tohtori, väitösaiheesta Empirical Studies on Finnish Hospital Pricing Methods. Antti Moisio, kauppatieteen tohtori, Jyväskylän yliopistossa väitellyt aiheesta Essays on Finnish Municipal Finance and Intergovernmental Grants. Sekä väitellyt kasvatustieteen lisenssiaatti Taina Peltonen Oulun yliopistosta. Väitöksen aihe on pienten koulujen esiopetuksen kehittäminen entisään alakoulusta esikouluun. Me kukitamme nämä nuoret tohtorit. Ehkä me annamme yhteiset suosionosoitukset näille tohtoreille. Jos mä saan Anu Kretschel sinua pyytää jäämään tähän vielä hetkeksi. Muut voitte ottaa paikkanne salissa. Olemme Kunnallisalan kehittämissäätiössä kantaneet huolta siitä, että me saamme jatkuvasti nuoria lahjakkaita tutkijoita kuntatutkimuksen pariin. Meillä on tätä varten vuosittain myönnetty nuoren tutkijan palkinto. Se on tänä vuonna myönnetty filosofian tohtori Anu Kretschelille. Palkinto on suuruudeltaan 12 500 euroa.
Anu Gretschel on teille suurelle yleisölle todennäköisesti tunnetumpi tyttö nimeltään Anu Flöjt. Hän oli varsin lahjakas maajoukkuetason hiihtosuunnistaja tuossa 10 vuotta sitten. Luen tämän kunniakirjan tekstin. Kunnan on mahdollista uudistaa toimintaansa ja vaikuttaa tulevaisuutensa parhaiten, jos sillä on tukenaan aina uutta tutkimustietoa. Tämän varmistamiseksi on tärkeää saada jo varttuneimpien tutkijoiden lisäksi kasvatettua uutta nuorta tutkijapolvea. Teille, filosofian tohtori Anu Gretschel, on myönnetty Kunnallisalan kehittämissäätiön nuoren kuntatutkijan palkinto. Anu Gretschelin viime vuonna Jyväskylän yliopistossa hyväksytty väitöskirja on nimeltään Kunta nuorten osallisuusympäristönä. Väitöskirjassa tarkastellaan, miten kunta voi omalla toiminnallaan herättää, tukea tai estää nuorten osallistumista oman elinympäristönsä ja kuntansa asioiden hoitoon. Helsingissä 6.2.2003 Kunnallisalan kehittämissäätiö. Saanko hallituksen varapuheenjohtaja vielä mukaan? Ja arvoisa juhlayleisö, seuraavaksi me kuulemme lisää riemukasta kansanmusiikkia. Sitä esittävät Sibelius Akatemian nuoret taitavat muusikot. Ja tämän musiikkiesityksen jälkeen seminaarin puheenjohtajuuden ja johdon ottaa haltuunsa dosentti Sami Bori Tampereen yliopistosta. Hän huolehtii siitä, että seminaari etenee laaditun ohjelman mukaisesti. Toivotan teidät kaikki vielä tervetulleeksi ja toivon, että seminaarista tulee mielenkiintoinen ja keskusteleva. Kiitos.